No niin, päästään taas viestäprojektin kimppuun. Tästä töistä tuli ja nu on keskiviikko. Viime viikon torstaina silloin olin hiukan tätä viestaa Vertaisen kanssa pellittämässä ja se toikin tämän jo maanantaina tähän mulle ja kotiin ja katsotaan tästä nyt vähän. Miltä näyttää. Siellä on nyt tunnelit ja systeemit toi. Rupesin tuosta raksimaan nuota pois. Noita vanhoja tolopan paikkoja. Ja mä viksaan tuosta. Kyllä kevenö. Kauhiaa. Kuuttaa mille. Varmaan. Ja tosiaan. On vähän osteltu tarvikkeita. Täällä on tuolle tehostimelle Korsan automatic. Eli ei ole mitään, se pitäisi sitten itse säätää itsensä, kun ei ollut muuta tarjolla, niin piti jos tässä ollaan. Siinä olisi linkkikorvia ja iskarin korvaa. Vähän ja jotakin, mutta se on vaan sellainen ongelma, että nyt rupesin vasta niinku katsomaan tätä. Tämä on niin pirun pitkä, kun vertaa tuonne omaa ja rattia ei voi tuoda enää yhtään enempää syliin. Että saa nyt nähdä sitten, että joutuu tässä nyt kumminkin ajaa ilman tehostinta. Niin ja sitten on tämä, kun täytyy olla toi irrotettava ratti. Tommon kokkare. Mutta nyt mä vähän rupean viksaamaan noita vanhoja tolppakotelon paikkoja tosta ja hitsaan sinne penkin raudat ja vyönlenkille paikat ja sellaista ja 2 viikkoa, 2 päivää täytyisi testit suorittaa, kaikki tehdä. Tosta nyt. Katsotaan nyt kuinka meikäläisen käy. Saanko me sitä ikinä valmiiksi? Tarkoitus no ainakin olisi, mutta on tässä vielä päiviä ja tuntia aika. Käydään antamassa tai päästämässä koira pihalle ja ihmetellään sen jälkeen. No niin, nyt olisi hitsailtu tonne vähän lattia, rautoja ja tuolta on nyt kynsitty pois noin vannat tolopan paikat ja vähän itse tuutta. Joo. Tänne veri vähän nyt paistaa läpi, mutta verin noin saumoihin vähän kittiä, kun niissä oli ennenkin aika kamalan näköinen. Tää nyt voidaan pellittää sitten seuraavalla kertaa täältä nämä kaikki. Nyt vaan ei yksinkertaisesti ainakaan aika riitä. Jostakin täytyy ruveta pian tinkimään. Mutta huomenna maalataan konehuone, että saa ruveta sitten hetken päästä laittamaan tuota konetta reikään ja tai tekniikkaa, niin pääsee sovittamaan kaikkia vehkeitä, kun niissä on oma hommansa. Kaikki koittaa saada sopimaan. Mutta ei mitään, kyllä se koitetaan saada siitä sitten. Jees. Nyt mennään pesulle ja huilaamaan ja huomenna jatkuu. Vähän pohjamaalia sinne ensin. Nyt rupeaa pukkaamaan virallista tai konehuoneen ja hyttituloa keltaiseksi. Päälle sitä ei vielä tiedetä mikä se on.
tosiaan tänään töitten jälkeen raapasin tonne ristikon ja uuden turvavyöputken. Se oli ennen vyöt oli kiinni tossa ja se ei oikein täytä mitään sääntöjä mun mielestä, niin tein siihen sitten uuden to. Tulo on hyvä. No niin. Nyt se olisi tosiaan, niin kuin Vertanen sanoo, menestyksen keltaisella maalattu tämä konehuone. Ja toi. Tänään sitten hytti vedetään ja mä ajattelin nyt seuraavaksi ruveta. Mä teen tänne isot 3 mm levystä. Mulla on tossa iso arkki 3 mm. Vertaan ponssannut joskus. Niin. Tehdään siitä sinne paikat ja on sitten koko luukku vahvistettu, niin siltä osin, jos sinne jotain painoa tarvii pistää. Niin. Näpätään sinne sellaiset ja jos sais vaikka tämän peräluukunkin väriin sitten samalla kuin. Ja ne on nuo kaikki reijätkin umpeen tuolta noin ylimääräiset, kun pistetään vähän levyä sinne. Ja tuloopa se oikeaan paikkaankin vielä. No niin, siihen on pistetty tukiaane ja samoin tuolle puolelle. Ja nyt on vähän hinkattu sisältä ja päältä. Tai nyt päältä on, mutta sisältä. Ja tonne on noin levy pistetty. Ja 3 mm, niin saa sitten tankit ja akut ja jonkun painon varmaan tuo vähän kiinni ja vedetään sinne sitten vielä vähän maalia. Joo, sellaista. Nyt on pohjavärit vedetty uudestaan vähän ja sitten alkaa hytin osalta siirtyminen keltaiseksi. Aika nätti. Pikku hiljaa rupeaa kellertämään. Katsotaas vähän lopputulemaa nyt kun ollaan saatu väriä pintaan, että miltä näyttää. Pihalla on jo vähän pimiämpää. Vähän siinä on vielä viksaamista sitten päällisin puolin näitä. Valla hyvä. Hyvä on. Tosiaan tähän tehdään sitten. No mä en nyt tiedä, että teekö mä sen suoraan tähän. Vai teenkö tänne pysty pleksi? Täytyy tehdä semmonen ja sitten jos on muita Rossi-ihmisiä, jotka näitä mun videoita nyt katteloo, niin ihan rohkeasti sitten vaan
ilmoittaa, että mitä ollaan tehty väärin tai mitä ei olla tehty. Kun tässä me ollaan ummikkona liikkeellä, niin tulisi sitten tehtyä laillinen, ettei nuo ainakaan jää siitä kiinni. Sitten on joku pikkujuttu edes, mistä se homma nyt jää sitten kiinni. Tässä nyt kumminkin oma aikansa menö, kun tällaista autoa tekee, niin olisi kiva tietää sitä. Se on vähän joka lajissa sama juttu, aina kun tulee uutena, niin ei kaikkia tiedä. Niin kertokaa, jos tiedätte. No niin, se olisi lauantai. Kello rupeaa huitelemaan jo 3:30 päivällä. Ja tässä on oikein, oli vähän muita hommia aamussa tossa. Niin. Mutta nyt sitten. Tämän päivän homma. Volvosta kone pois. Ja Volvosta tosiaan kone pois ja heitetään se tänne. Käännetään viestä ja ruvetaan sitä sovittaa. Viesta on paikallensa. Kaivetaan Volvo pihan perältä. Se on hyvä, kun on just saanut sen kasattua vähän niin. Niin nyt se jo puretaan, mutta ei se mitään. On sitten taas ensi talvi aikaa sitä kasata. Jees, ruvetaan ihmettelemään. Käännellään vähän autoja ja semmoista. Nyt on, kattokaa se. Nyt on tää tällainenkin hommattu sitten. Tosiaan, tässä käynyt sillä lailla, että ilman nohojausta ostinta mennä. Jätetään se nyt tuohon lattialle. Me ei nyt tarvita sellaisia. Sitä ennenkin ajettu ilman tehostinta. Viestä käännetty ja nyt ajetaan Volvo seuraavaksi. Tää. Siirretään pukki vielä tohon. Mä saan sen vähän nyt tässä niinku lennos pyöräyttää. Heittää sen tonne paikan. Vähän kyllä toisaalta jännittää, että mahtuuko se pakosarja kuinka täältä. Että joutuu tässä vielä ruveta runkoaisa hommi. Mutta kai se siitä. Mennään ottaa se täältä. Oho, kompastuu romuihin. Toivon mukaan. Tässä sitikka sanoo. Piip, piip, piip. Veto lasikki jäänyt talvelta tänne. Niin kuin palamun alta. Sieltä sitten. Kai täytyy ottaa vielä vesiletku tässä irti. Niin ei tuu tonne työmaalle sitten. Ei tarvitse vesilätäköstä tehdä hommia. Ralliakin täytyis mennä jo. Kuvaan kerkiä. On tää. Koittaa harrastaa vähän kaikkia. En vielä tämä ihme rossi juttukin tää. Kaikkia kans sitä tulo luvattu. Mutta jätin taas ruuvimeisseli jostakin. Joo. Nyt alkaa rähin.
kardaani ja pakoputki ja koneen kormat ja nostaa pois. Ei näistä kyllä kauaa näitä ota, kun ei joku virran jakajalle yksi piuha ja tartille menevät, niin siinä ne onkin. Puolen johto. Johtoja ei ole kauheasti. Varmaan kattoon, kun tuolla alla tuota pakoputkelle jatkoa saisi pakosarjan kanssa nostettu. No niin, nyt rupias olemaan kone siinä mallilla kaikki irti, että kytkinvaijeri on vielä kiinni, mutta otan sen sitten tuossa palsmatkaa vasta irti. Ei mitään, ruvetaan ottaa sitä pois. Pakoputki ottaa lemmaristakin. Niin on mun rautakankki. Lähtee. Thank you.
Siinä se nyt killuttelu. Täytyisi vielä se jotenkin tosta kääntää. Kääntää sitten. Tosta kun se nyt tippuisi lattialle, niin hyvä mieli sen jälkeen. Oho, kato. Öljykorkki on hyvä. Osunut toi. No. Tehdään sillä nyt jotakin ennen kuin se on tossa maassa. Sen näköinen. Pakosari. On se. Huhhuh. Pääs hiki vaan tulo, kun yksin rähäjä. Mutta tällaista tää aina on. Nyt on ollut poikkeus, kun Vertanen on ollut niin voimakkaasti mukana tässä projektissa. Mutta pääsääntöisesti kumminkin aina ennenkin olen tehnyt kaikki yksin. Varsinkin tämmöiset moottorin asennukset ja kaikki muutenkin kodihommat. Aha. Vaihdetaan teille vähän kuvakulmaa. Mennään tänne takapuolelle. Tai etupuolelle, mikä te. Mä vaihdan vaan äkkiä tuohon koneen korva. Korvat oikeat, niin jatketaan sitten. Mä sammutan tän siksi aikaa, kun muisti on rajallista. Vähän pitää hitsata viestä moottorin korvaa, kun vähän lohojennu. Sieltä ja täältä on aika taideteos. Annetaan ne vähän hitsiä, niin kestää Honkajoen reissut. No niin, nois korvat vaihdettu ja vähän hitsattu. Ja sitten ruvetaan nänkemään sitä tonne. Reikä. Tiri. Jännä häräätti, paljonko joudutaan vielä kartaanitunnelia leikata. Taikka pakosarjalle tekemään. Ai Jeesus kun närästää. Nyt on pojat tiukka sovitus. Kattokaa nyt.
Ei ihan liikaa ottila. Tuohan riittää. Kaasarille jää tosi hyvin tilaa tuo. Ai että. Siellä on pian hyvin hummia keulalla, tai jonkin jo. Jes, jatketa. Mun täytyy nyt ruveta kokkailemaan tonne takapäähän jotain tuota korvaa vähän. Milläs täällä näyttää? Täällä näyttää siltä, että tarvitaan rälläkkä. Meillä on nyt uusi maalipinta. Uusi maalipinta. Jaa. Vai saisiko sen niin nätisti, että tosta kun nostaa, niin... Oh, mihinkä mä kuva? Tosta kun nostaa, niin tuisi toi keppiteline tähän ja tekis vaan tohon reijän, mistä menee periaatteessa keppi läpi, tuo pysyis toi tanko tuo. Katsotaan nyt, kuinka se tehdään. Kyllä se jotenkin sinne saadaan. Aika hyvä, aika hyvä. On se tollai, kun ei oikein mitään suurin piirtein summis tehty, niin jonkun verran se saa nousta. Joo. Kytkin käpäläkin. Ei mahtunut. No, siihen joutuu pieni. Mutta kone olisi siellä ja vanha perä on tuolla. Täällä on reikä. Ammottaa tyhjyyttä. Tosta täytyy vähän pelliä leikata. Siellä on sitten kyllä lähtee linkit ja... Kattokaa. On pojat ollut. Montakohan eri seppää on ollut. Tässä on näitä... Taisi varmaan Bolt on 70 eri auto. On pojat. Hiukan verran korva. Mäkin oon hitsannut. Mä oon lisännyt ton yhden ton. Joo. On reiki. Ja toikin, kuinka paljon tuokin kevenöä toi perä, kun ei tuu kuin muutama hassu korva. Jousittamatonta massaa, aivan turhan päivästä. Aivan turhan päivästä. Siirretään nuokipainot vaikka sitten tonne peräluukku. Joo. Sellaista. Nyt mä lähden hakemaan tuota perä. Ihmetellään sitten lisää. No niin. Hairaasin tämä. Peränny. No. Neljä, kolme ja 13. Eikö se ole silloin? Niin tosiaan, eikö se ole silloin 4 tai 3/3 perä? Kun se jaata on se. Tosiaan tuolla on vähän pientä korroosiota, kun tää on ollut huonolla pidolla, mutta se heräsi sille tämmönen pieni koe. Oho. Joo, huomasitte varmaan. Pistää, annetaan sille vähän kolaa. Kolaa tosta noin. Oi joo. Silloin jano. No. Vähän sinne kolaa. 1,5 litraa. Annetaan vielä vähän lisää. Pistää vielä toinen. Oho. Saatana kuohua. Piti ravisteli väliin. Noin ja tosta. Vähän lisää. Oh. Semmon. Jätetään se yöksi siihen huilaamaan.
kokishan on ihan kauhia myrkkyä. Myrkkyä tosiaan. Niin. Jos se vähän tuohon ruosteeseen, sillä saa meinaa, jos on oikein moottorit ruostunut jumiin, niin pistäkää männän päälle, niin kyllä auke. On meinaa tehty se yksi pösö. Millä viime vuonna liigassa olin, niin siinäkin esimerkiksi. Sehän oli ruostunut jumiin tossa pihalla. Silloin niin tolleen mä se avasin. Joo. Mutta se on nyt perä olisi haettu, niin siitä saa sitten huomenna. Huomenna tosiaan noin. Vähän noita korvia. Korvia mitä siinä nyt on enää, niin rälläköydä irti ja irti. Kato. Jotakin reaktioa. Korvat irti ja sitten mulla on tuolla tallissa Omega murikka. Murikka tuolla lattialla huilaa tuolla. Se pitäisi sinne. Oho! Mistäs? Rahaa tippunut taskusta. Tosiaan, juu. Niin se sovittaa tonne sitten paikallensa ja... Joo. Tosiaan pistäisi tosta vähän tuikkua. Se saa jäädä siihen nyt muhimaan ja... Ja huomenna sitten katsotaan, jos saa huomenna tota. Tännehän nyt ei vaihdu, kun toi murikka, toi perävälitys jää 3/3. Että sitä nyt ei periaatteessa tarvitse simmata. Muuta kuin toi vaan toi, että se on, toi murikka on sitten siinä välyskunnossa. Niin. Ei mitään. Nyt lähdetään huilaamaan. Hieno taivas. Joo. Sellaista. Ihmetellä. Pyhä aamu. Katsotaan sitten tuotoksi, mitä on nyt 12 tuntia. Se on tullut tommonen ihme kala. Ihme kalvo, juu. Se oli vähän huonosti liikku, kun päässyt noin ruosteeseen. Vähän noin. Joo. Semmosta. Niin. Nyt olisi sitten täytyy nyt veistellä noi loput. Loput. Korvat siitä irti. Katsoo jos rupiaa sitä sitten sovittaa tonne paikallensa, niin saisi se rullaavaksi taas. Niin. Otetaan siitä nyt ja ruvetaan jotain nyppimään. Saadaan tänään jotain aikaa. Siitä vähän nyt peränkorvaa paikallensa. Nyt ensiksi, että saa sen sovitettua tuonne ja sitten lähdetään sovittaa jossain kohtaa tuota välitystä. Pistään nää nyt heppiin tohon. Ei nyt hitsata ihan kokonansa vielä. Joo, siinä on alemmat. Ja hyvä tullut. Siellä olisi nyt korvattu hepis ja vähän tankoja hahmoteltu nyt ruveta
suunnittelemaan siihen. Tolppaa sitten. Mulla tässä kävi nyt sillä lailla, että mulla on kyllä tuolla golfinkin tolpat, mutta on myös tämmöiset ooppeli, etuveto ooppeli jomit viimeisen päälle arvokkaat. Tää olisi tänne aika passeli mittainen. Tuo golfin tolppa on sen verran pitkä, ettei se nyt taida sopia tähän. Kun sitten joutuisi noin yläpäät ja kaikki muuttaa taas. Ei millään viittisi. Me nyt varmaan sovitetaan sitten nämä. Mulla on vaan itse olin tuommoista välitangot. Ei oikein oo materiaalia vielä muistanut hankkia noin. Koitetaan siitä sitten päästä liikkeelle. Jääkö tuohon tankojen väliin? Lyödään se 150 kiloa rautaa luukkuun, minkä saa pistää. Kyllä lähtee. Nuon, olisi vähän hahmoteltu iskarin paikka. Siinä on vähän säätömahdollisuuttakin. Muutama sentti. Periaatteessa yläpäästäkin pystyy siirtää sitä, jos haluaa kallista, mutta tuolla ne jo. Mä luulen, että se laitetaan ihan, oho, sormi edes, ihan tonne eteen. Koitetaan siitä sitten. Tulo on vähän tämmönen omanlainen viritys, mutta eiköhän se siitä. Siellä on vähän alatanko on nyt suorassa ja ylempi on hiukan alaviistoin. En tiedä oikein kuinka ne tarttis olla, mutta sillä se nuo. Jaaha. Hei, tässä pyörä paikallensa ja pudotetaan se maahan. Katsotaan miltä näyttää. Se on sen näköinen. Ehkä sais muutaman sentin nousta. Ja tuonne tulee vielä varmaan sentti. Sentin nuo ainakin taaksepäin toi akseli. Akseli. Se on nyt oikeastaan aika lailla vakio mitas, mutta siitä vielä sitten takapäin. Se on nyt tullut jo aika paljonkin taaksepäin, mutta vielä lisää. Vielä lisää, niin luultavammi. Mutta toi on vähän, mä en tiedä, onko se liian matala vai onko se hyvä vai? Sen nyt näköjään vasta sitten periaatteessa kunnolla, kun sinne saa kaikki tankit ja painot ja jutut. Että tarviiko sitä nostaa vähän vai ei. Joo. Tällä viikkoon on saatu vähän väriä pintaa ja soviteltua nyt toi perä tonne ja moottori ja laatikko on keulalla ja ei nyt ihan mahdottomasti, mutta ensi viikolla sitten, kun saa aloittaa nyt periaatteessa heti jo alkuviikosta tekemään, kun viime viikolla ei kerinnyt, siinä oli kaikkia ohjelmaa muuta pientä, että kai se siitä. No joo, heitin tosta viestasta, otin vielä äkkiä perän irti, kun ei ollut kuin hepiis siellä ja lähdin nyt vehkakorpeen vähän. Ruvetaan sovittamaan tuota murikkaa sinne ja teen samalla yhden jarruputken siinä. Ja katsotaan vähän hetken päästä, jos saadaan jotain materiaalia videolla. No on tultu korpeen ihmettelemään vähän Volvon perä. Tässä on 3/3 välitys, kun muut isopojat täällä on vaan yli 6 välityksen, me pistetään harvaan.
Joo. Nyt seuraavaksi mä otan siitä noin vetarit pois. Ihmetellään sitten hetken päästä lisää. Tätä tarvii kans jo mulla sitä väkivaltaa. Morikkava, kun tätä täällä. Mitäs katsotaan? No niin. Tässä on vihalle haisee. Tää haisoo kyllä niinku tää ois leikannut kiinni. Kyllä vähän on laakerit kanssa kyllä sus siunakko. Niin, mutta hyvä vassu sinne väliin, kun pistääkin. Niin, ja kyllä se perä. Pistää sen nyt tohon. Älkää nyt näitä kääntele sitten. Ei. Yeah. Mä nyt tilalla lautanasta, eli tilalla ne uudet laakerit. Niin. Ei, täytyy tilata. Nämä. Ne. Pakko kai ne vaihtaa. En tuskin näitä heijänä saa aikaa. Toi on muuten toi. Tämä. Sulla on liian piukassa se keski... Se, sulla on liian piukassa se keskimutteri. No se voi olla. Oo. Ei. Kato kun se on tuon kerran jo puristettu se holkki. Joo. No juu. Täytyy vähän. Joo. Tuu nyt kattoon kuinka märäntyneen perän sä oot mulle jumalauta antanut. Mutta se on tota tuota ei tällä rahalla saa tän parempaa. No ei saa. Niin. Tää haet jostain muualta parempaa. Täytyy varmaan vielä haki. Ei vaan. Kai siitä ihan hyvä saada. Täytyy huomenna antaa sille vähän parempaa ja lullumpaa. Niin just niin. Ja soora puhallusta. Tuossa naamaas tonne näytä. Aina kieli pitkällä. No sillä on semmonen taipumus. No onks se nyt kiinni vai ei? Ei. Tulee kivasti kun vehki. Pelit ja pensselit. Nonni. Ei, ei mitään. Älä se asia puhelin. Se meni tosta vain, no sun tuota prikastas, mutta ei. No ei sen on veli. Aika äitisti se sieltä tuli. Sä pistät siihen kohtaan piip. En mä osaa. No harjoittele. No kun mä tein, kun mä kirosin siinä inkaarissa, niin mä itsekseni äänitin siihen piip. Mutta kun ei siitä tullut oikein mitään. Kyllä YouTube-miljoonia pian rupee tulee, kun ruvetaan oikein filmejä painaa. Kyllä. No niin, ei tarvitse suusia laakeria tilata. Kyllä nämä hyvät on vielä, kun pistää uuden vasun. Jos saadaan toinen vielä. Hyy. Kiitos kun katsoit videon ja muista tykätä ja kommentoida ja tilata kanavakin sitten vielä siihen kylkeen. Näkyillään taas ensi viikolla. Tai ensi viikolla kun viikon päästä suurin piirtein. Moro.